Kilpailussa mukana Ramirent. Kotikatsomon eväät tarjoaa Kotipizza. Junnu SM:n 2021 finaalipäivä on täällä meillä käsillä ja mehän ollaan seurattu tuota MJ18-sarjaa. Finaalirundin etuisi nähtiin, se oli pienimuotoista Kasperi Pakarinen showta. Putit laitettiin mistä vaan sisään, mutta on siellä vieläkin tiukat erot. Erot on tiukat. Kasperi teki aivan uskomatonta kaulaa muihin nähden. Mutta sitten toisaalta, äijän pellon rata on sellainen, että jos tulee pieniä virheitä, ne saattaa kostautua isoina numeroina tuloskortissa. Ja se tekee tästä kyllä vielä jännittävää tästä back ninestakin, vaikka tuossa nyt on 4 heittoa Nestori Tuhkaseen. Ja sitten Emi Pantsari noussut aika hienosti tuolta kakkoskortista mukaan. Voittokamppailu jopa. Kyllä, ja siinä joo, tosiaan se 4 heiton ero siellä nyt, tai sillä Kasperi pitää johtoaan, mutta lähdetään seuraa, kuinka jännittävä loppuratkaisu me tähän saadaan. Väylä 10 on 191 metrinen par 4. Ja tässä kohta lennämme drop zone keppien ohi. Ja siellä on myös mando, mikä täytyy täältä vasemmalta puolelta kiertää. Avaukset täytyisi saada näille hollille. Ja jos oikein lapaa riittää, niin vielä yli tähän kohtaan. Sitten se olisi aika helppoa tekemistä loppuun, mutta tämä on mielenkiintoinen väylä. Toi kulma on sellainen, että tähän pitäisi ylikääntävää heittoa saada ja se kiekon täytyisi pitää se kulma. Ei se olisi ihan hirveästi edes tuolla lopussa palautella. Joo, ei oikeastaan missään vaiheessa ole hyvä, jos kiekko lähtee feidaamaan vasemmalle. Ne on sellaisia puskia, että jos sinne joutuu, niin voi olla, että birdin lisäksi saa heittää hyvästi kiekolleen. Se on tosi vaikea jatkopaikka. Ja eilenkin nähtiin kakkosrundilla, että sillä on suhtkoht hyviä avauksia, mutta siihen on vaikea tuohon sweet spottiinkin päästä. Ja nyt niin kuin näitte tuossa Kasperin heitossa, niin tuuli tekee kyllä ison osansa. Tai vaikuttaa isosti tuohon kiekon lentorataan. Toi Kasperinkin kiekko tippui aika lailla suoraan alas, kun näki, että tuuli alkoi painaa sitä kanttaa alaspäin. Se näyttää siltä, että tuuli tulee vastaan ja vähän ehkä tuolta oikealta, että heti kun tulee toi käännös tuonne oikealle päin, niin tuuli nappaa sen ja painaa suoraan alas. Huhhuh, nyt. Olipa pitkä siipasu, Nestori. Oli, Nestori taas laittoi kaiken, mutta hiukan sinne oikealle liikaa. Että toi olisi nyt, se oli niin korkea ja se leikkasi tuolta puiden yli, että se olisi saanut jo pikkasen palautella tätä väylää kohti. Joo, no onneksi siellä on spotterit varmaan paikalla. Toi pelto on muuten aika paha paikka, että jos tuolla itsekseen pelailee kierroksia, niin sieltä saa kyllä kaivaa kiekkoa ja pitkään. Ja sieltä Juuso pelaa vaan varmaan kämmentä tuohon pikkasen drop zoneista eteenpäin. Katsotaas nyt. Eilen Aarolla oli hyvä avaus, se oli ihan inan liian matala. Katsotaas saako nyt pidettyä kulmaa ja pikkasen lisää korkeutta. Aarollakin kyllä sitä lapaa riittää tonne pitkälle heittää. Sielläkin kyllä, se oli pikkälle liikaa kulmaa ja tuuli tiputtaa. Joo, aika samalla lailla kuin Kasperilla. Mutta tossa oli sitten jo niin paljon kulmaa, että se lähti rollaamaan. Ja aika ikävää paikkaa tonne vasemmalle. Sieltä joutui luultavasti Aaro pelastelemaan tota kämmen heiton. Tästä on vielä aika pitkä matka, mistä Juusokin nyt jatkaa. Ja sekin nyt hiukan liikaa, mutta taisteleeko sieltä läpi puskien? Näytti vähän tossa, että saattoi jopa pomppia siellä, että on joku chanssi hakea pöydiä. Joo, jos vaan jäi putti paikoille, niin tosta ei oo mahdoton matka, varmasti alle 15 metriä, mutta se, että jäikö se putti paikoille, niin se onkin toinen kysymys. Ne on erittäin tiheitä puskia. Sieltä ei välttämättä pääse edes yrittämään. Ja se jäi sitten Kasperilta pikkasen vajaaksi siihen. Ja tää on nyt aika paha paikka, missä Aaro täällä on.
Joo, täällä äijän pelossa joutuu kyllä aika mielenkiintoisia heittoja heittämään melkein joka kierroksella. Että harvoin pääsee pelaamaan semmoista rundia, etteikö joutuisi tuollaista puskapelastusta tekemään. Joo, siihen tuli taas aika ikävät katrollit loppuun. Mutta ihan hyvillä paikoilla tästä on vielä Aarolla kaikki chanssit pelastaa paari. Joo, tosta ei ole enää mikään vaikeakaan tehtävä. Siinä on aika mukava kulma ja sitten saa laittaa pikkasen etuajassa maahan ja luottaa skippeihin. No niin, siellä on etsintäpartio, mihin Nestorin kiekkoon tulee. Eli ei ollut spotteria ilmeisesti tässä väylällä. Nyt sitten. Voi. Ja tässäkin aika on laajalta sitten laajalta alueelta nyt etsitään. Oh, on. Löytyy mutta onneksi. Huhhuh. Se on iso rangaistus, jos pitää lähteä hakemaan. Joo. Tiiltä uudestaan vauhtia vielä rangaistusheiton kerran. Kyllä. Ja, mutta se mä veikkaan, että ei odottanut ihan Nestori eikä kyllä koko muukaan ryhmä siinä, että se oli noin pitkälle tullut, koska sehän se oli ihan älytön heitto. Toi varmaan lähemmäs sitä 140-150. Joo, varmasti sitä luokkaa. Ja se on tollaiseen kulmaan se on tosi vaikea heittää, varsinkin tohon tuuleen, kun se helposti painaa alas. Todella onnistunut heitto. Ja aika kohtuullisen yrityksen saa Kasperi tosta kuitenkin aika kaukaa ja pikkasen oli puskaa edessä, mutta aika kohtuullinen heitto. Ja Juusollakin periaatteessa puttipaikka, vaan onkohan vaan. Joo. Sen verran oli puutavaraa edessä, että ei tosta voinut olettaakaan, että saa parempaa yritystä kuin tuo. Täällä olisi nyt tää täytyy naulata ja naulaakin varmasti saa paarin pelasteltua siellä. Oli aika haastetta nyt tässä tällä väylällä Aarolla kyllä. Kaksi ikävää katrollia ja mentiin väylän toiselta puolelta toiselle puolelle. Mutta paari kuitenkin se riittää. Joo, ei tullut tällä väylällä eroja nyt sitten heidän välillä, vaan Nestori ottaa vähän kiinni. Kyllä, ottaa Aarosta vähän kaulaa ja Kasperia kiinni. Tää menee koko ajan vaan jännemmäksi ja jännemmäksi, kun tullaan väylälle 11, joka on 98 metrinen par 3. Tässä oikealla on taas mandopuu, mikä täytyy vasemmalta kiertää. Ja tässä nyt eilen nähtiin aika hyviä midariheittoja, mitkä tuli tänne korin tietämille, koska voihan tähän väylädriveriäkin lähteä osa varmaan heittää, mutta tuossa takana aika nopeasti sitten taas toi OB-pelissä. Joo, tässä mielellään jättää vähän vajaaksi ton heiton ja lähtee putilla korjaamaan sitä, kun lähtisi sitten haastamaan tuota taka-auttia. Siitä on ikävä ottaa tästä taka-OB. Se on takaraivossa aina mielessä, että kunhan ei vaan pitkäksi heitä, niin silloin yleensä heittää vähän vajaaksi. Joo, Nestorilla siinä pikkasen kippas liikaa yli, mutta taisteli sieltä puskien läpi, oli sen verran voimaa taas taustalla. Mistä sieltä puiden seasta tulee siihen? No, samoille hyömyille, mihin Nestorikin tuli. Kyllä aika pitkä putti jää vielä Kasperillekin. Joo, ja nyt näyttää siltä, että meillä on tämmöinen taistelupari Kasperi ja Nestori, että Nestori on tietysti nyt tässä vähän altavastajana, hänen täytyy painostaa nyt ja heittää kyllä jatkossa parempia heittoja. Ja sitten se myöskin vaatii sen, että Kasperi joutuu vähän vaikeampiin paikkoihin kuin tähän mennessä. Juuso Heikkiseltä tosi hieno kontrolloitu. Siinä ei ollut kahta sanaa siitä, etteikö se olisi ollut kupilla toi avaus. No, tässä on myös nyt Aarolla, kun se Nestori nyt on ottanut siihen pari heittoa karkumatkaa sitten taas, niin nyt täytyy Aaronkin nostaa kyllä ja leveleitä ja hyvinhän nostaa. Sieltähän se tuleekin. No. Kuunnelkaa nyt tuota tuulta. Nestori kattelee, että eikö yhtään tuossa sellaista pienempää puuskaa, että voisi lähteä
Tääkin on ihan mahdollinen, mutta toi tuuli tekee tästä kyllä. Hyvin sai leijutettua sieltä, mutta se jää vaan kyllä metrin puolitoista vajaaksi kuitenkin. Joo, ja sitten kun toi tuuli tulee tuonne korvien väliin, niin sit sitä helposti miettii, että onko tää todella sen arvoinen putti, että mä lähden runaan tätä täysillä. Vai pitäisikö vaan säästää itseänsä pahimmalta ja laittaa korin alle. Kasperi yritti kyllä ihan täysillä. Se oli täysin sitoutunut putti. Joo. Siihen jää nyt pieni paluu putti ja tuossa tuulessa se on sitten tommonenkin matka, niin on kyllä ihan oma lukunsa. Joo, tyynelläkin se on pieni matka, mutta tuolla tuulella se on kyllä pitkä. Se oli hyvä putti Aarolta. Sille ei tietysti voi mitään, että kesken ilmalennon tulee tommosia ilmakuoppia tällä tuulella etenkin. Pitkä paluuputin jättää Kasper. On. Nyt täytyy taas kasata itsensä. Kyllä. Mutta sata varmasti sen korin pohjalle. Kyllä. Minitaskuun, pyyhä käteen, katse kohti kiekkoa ja seuraavalle väylä. Kyllä siinä oli kyllä Aaro, huomasi, että Aarolta sen, että se kyllä harmitti, tiesi, että toi olisi täytynyt nyt, kun Nestori ja Kasperi kumpikin ottaa tästä paarin, niin Aaro olisi tarvinnut sen pöydin tohon noin. Ja tää tarkoittaa myös sitä, että Juuso nousee sieltä pikkuhiljaa salakaavalasti takaa. Se on nyt sitten enää heiton päässä Aarosta. Aivan. Tietysti katsotaan nyt tää putti taas, mutta luotto, että ollaan sen verran lähellä, että eiköhän Juuso se sieltä korjaakin pois. Ja pienet fist pumpit siihen, tietää, että tämä oli hyvä juttu. Ja olihan se tärkeä, totta kai. Sitten väylä 12, 117 metrinen, par kolmonen oikealla menee OB, niin kuin tuosta väyläopasteesta nähdäänkin. Ja tässä on nyt pikkasen enemmän tilaa, mutta tuo vasemman puolen ryteikkö tuolla on aika tekemätön paikka. Paitsi tietysti Kasper se eilen meille näytti, että ei kyllä sieltä pääse, voi pöydinkin laittaa sisään. Mutta siellä on aika synkkää metsää sielläkin. Kyllä, ja sitten toinen, mitä ei missään nimessä halua, on, että kääntää liian aikaisin tuonne oikealle, koska siellä on sitten OB-alue. Ja se usein pakottaa vähän heittämään tuonne vasemmalle liian aikaisin. Ja odotan tosi mielenkiinnolla, että mistä Juuso löytää raon, että hän pääsee korille. Joo, se on nyt, kun se meni niin pitkälle vielä sinne. Voi olla, että aika tekemätön paikka. Erittäin hienon näköinen heitto Nestorilta. Ja kyllä. Ja siinä. Huhhuh. Se oli kaunis. Joo. Mikähän mahtoi olla kiekko, kun se pysähtyi aika lailla. Oliko jopa hitaa? Ei ollut edes välttämättä väylädraiveri. En tiedä. Mutta kaunis heitto joka tapauksessa. Joka tapauksessa melko varma birdie. Ja hän on nyt ottanut meidän täältä etäselostamosta vaari, että ai, että pitäisi hyökätä. Joo. No sehän käy. Sehän käy vallan hyvin. Ja nyt sieltä tulee pieni virhe taas Kasperille. Se oli nyt liikaa kulmaa. Hyvän näköinen lentokulma on Aarolla. Pieni feili loppuun, jos vielä tulisi. Kyllä vain, kyllä vain. Kaunis heitto. Siinä käytettiin koko väylän hyödyksi tuolta. Mentiin vasempaa laitaa. Se oli kaunis avaus. Joo, tää on tosi pitkällä nyt tää. Jäi pitkä vielä, yli 20 metrinen Kasperilla. Ja no ihan hyvän se sai. Kyllä. Mutti on niinku hyvän näköistä, pystyy tuoltakin kuitenkin noin tarkalla ja se niinku ei ollut mitenkään sanottu, etteikö se voisi mennä koriin. Että ihan hyvän chanssi ja kattokaas nyt tätä, minne katoo Juuso. Se on jo semmoinen paikka, että sieltä on vaikea päästä ulos. Joo. Katotaas nyt.
mistä tulee kiekko vai tuleeko ollenkaan. No löysi. Siihen kuitenkin. Runnoi se on vähän tommonen, joo, se on tommonen paikka, että kun sun täytyisi laittaa poveria, mutta sit jos siinä onkin vain jotain muutama hento lehti, minkä ohi tuut, niin sit se on äkkiä pitkällä. Se oli kyllä hyvin suoriuduttu ja sieltä Aarolle nyt tärkeä pöyni. Ja varmaan Nestori seuraa perässä. Kyllä vain. Ja näin ne erot kavenee. Joo. Se on enää Nestorilla 2 heittoa Kasperiin. Ja 2 heiton perässä seuraa sitten Nestori ja Aaro. Kyllähän tästä vielä kisa sitten saadaan. Saadaan. Ehdottomasti. Mitään ei ole vielä ratkaistu. Joo, näytti jo aluksi vähän siltä, että Kasperihan vaan menee menoja. Joo, mutta näin se frisbeegolf äkkiä kääntyy. Ja nyt tullaan väylälle 13, joka on 186 metrinen par 4. Oikealla kulkee OB-alue. Ja sitten täällä lopussa kori on vielä hyvin piilotettuna näiden puskien taakse. Että se jatkoheitto ei tule olemaan helpoin ja nyt on mielenkiintoista nähdä, että mistä suunnasta tuuli puhaltelee. Se on kyllä iso osa tätäkin väylää, jos se nyt tuolta oikealta vasemmalle tuulee, niin se saattaa vaikuttaa isosti. Jos tuo tuli nyt vähänkään ton puulinjan ohi, niin se on hyvillä paikoilla. Jos ei tullut, niin sitten Nestori on ongelmissa. Toi on toisaalta se virhe, minkä tässä haluaa tehdä, että mieluummin heittää liikaa oikealle kuin liikaa vasemmalle. Jos se menee tuonne vasemman puolen puskaan, niin sieltä ei ole oikeastaan mitään muuta tehtävissä kuin heittää takaisin tuonne oikealle, minne sen avausheitokin olisi jo pitänyt mennä. No nyt Arla taisi tulla sinne samoille paikoille, mihin Nestorinkin. Ihan ei sitä loppua nähnyt. Ja tuo nyt se paikka, että sieltä ei käytännössä ole mitään muuta tehtävissä kuin pelata ulos. Sitten olisi Kasperilla nyt mahdollisuus painaa tähän täydellinen drive, mutta ei ole tyytyväinen, eikä ole syytä ollakaan. Ja nyt on kyllä, peli on niin sanotusti kääntymässä ihan toiseen suuntaan nyt tällä hetkellä. Joo, ja siinä näkyy Kasperilla jopa ensimmäistä kertaa vähän semmoista tunteen tynkää. Oli se sentään tullut johonkin paikkaan. Se on paljon pahempi. Sentään pääsee pois sieltä. Ja nyt tietysti vielä kun nähdään tää just Aaron ja Nestorin paikat täältä. Tää täytyy olla korkea. Jos se ei oo, niin sit ollaan puskassa ja toi... Se on nyt vähän tuurista kiinni, että pääseekö sieltä edes hakemaan vai pitääkö sitten polvistua ja chipata pois. Nestorilla on mennyt pikkasen vielä sinne syvemmälle sitä puskaa. Mutta Nestorillakin kyllä sitä poveria löytyy sieltä, niin ei väliä välttämättä vaikka paikaltaan joutuukin heittämään. Ja hienosti tulee. Aika tosi kevyesti hienosti sieltä. Kyllä, ja otti vielä lopusta hyvät skipit, ja se meinaa, että siinä on nyt kolmas birdie ja tähän back nineen. Ja Kasper joutuu vielä tsemppaamaan paarinkin tästä. Joo, ei ole paarikaan vielä ihan allekirjoitettu. Ei kyllä. Että... Jokos näin tässäkö tapahtuu, että tämä koko homma muuttuu tässä muutaman väylän aikana. Ihan erilaiseksi. Ai, siitä jää vähän vielä puttiakin. Toisaalta Kasperi on laittanut noin sisään, mutta tällä tuulella ja sitten kun toi paine alkaa kasaantua, niin se jokainen putti on edellistä vaikeampi.
se tossa kun sä oot ollut johdossa, oliko 4 heiton johdossa silloin alussa ja se on nyt väylä väylältä kuroutunut vaan umpeen, niin se on kyllä, se syö vaikka ollaan nähty, että Kasperi pystyy tosi tyynesti pelaamaan, mutta ihan varmaan kun finaalikierrossa viimeistä 9 väylää pelataan, niin pakkohan se on jo alkaa vähän päästäkin kummittelemaan. Joo, mä uskon, että hän kyllä tietää tuloksen, vaikka tulosta ei pitäisi vielä ehkä tässä vaiheessa kauheasti miettiä. Niin... Wow! Hieno paariseivi sieltä. No, ja todella upea. Hyviä askelputteja on ollut Aarolla monta. On. Nyt. Kyllä ja vain. Puttipeli jatkuu ainakin samanlaisena. Joo, mutta ei Kasperi kyllä tätä väylää itselleen helpoksi tehnyt. Et siinä oli jokainen heitto vähän taistelun takana. Kaikki lasketaan pikkasen matala, mutta sieltä ja nyt on enää sitten heiton ero Kasperin ja Nestorin välillä. Juuso saa olla todella tyytyväinen tuon avauksen jälkeen, että hän sai noinkin helpolla sitten tuon paarin pelattua loppuun. Sieltä puskasta ei ole helppo homma. Ja näin pelottavan 8.8. teaserin jälkeen tullaan ensimmäiselle par vitoselle täällä takalenkillä. Ja sehän on 284 metrinen väylä, mikä taittuu melkein tollaiseen uun muotoon. Avausta lähdetään näille tietämille hakemaan. Tossa on drop zone ja myös mando tossa vasemmalla puolella, mikä täytyy täältä oikealta kiertää. Ja senkin täytyy olla aika tiukka jatkoheitto, ettei mene tuohon oikean puolen puskaan. Ja tästä sitten pitäisi pelailla vielä korille, mikä on täällä piilotettuna puiden suojissa. Tää on tosi kaunis väylä, mutta ei tätä kyllä helpoksi nyt tehdä jätkille tässä vaiheessa. Ei ole, ja tällä tuulella etenkin toi kakkosheitto on tosi vaikea, että jos tää menee yhtään liikaa tuonne vasemmalle tää avaus, niin sitten pitää heittää isoa ja korkeata heittoa. Ja tääkin on sen verran lyhyt nyt tää Nestorin heitto, että tuossa pitää heittää tosi korkea kakkosheitto, jos mielii sinne birdie-paikoille. Ja tällä tuulella, no, se on arpapeliä sitten, että mihin kohtaa kiekkoa se tuli tarttua. No eilen Aaro avasi tämän ihan älyttömän pitkällä heitolla ja nyt tää on aika lailla samanlainen, tää tulee vaan nyt parempaan paikkaan, missä se eilen oli. Eilen oli ihan tossa mandopuun jälkeen ja nyt oli taas hieno, se oli semmonen noin 140 avaus. Hurjan pitkä avaus ja sen verran tuli tonne oikeeseen laittaa, että tosta voi hakea jo vähän matalampaa kakkosheittoa noitten puskien yli. Toisteli sieltä, näytti, että jääkö puihin, mutta kyllä siihen pitkä heitto tulee kyllä Juusoltakin. Joo, sen verran lähelle noita puita, että sitten taas tuosta pakko heittää aika semmonen pommihyseri kulmaan laittaa kiekkoa ja toivoa, ettei tuuli ihan hirveästi nappaa. Tai no, riippuu tietysti tuulesta. Nyt jää pahasti kätöseen. Nyt jäi pahasti ja siellä on OB, tuleepa hyvin ulos. Se näytti, kun se lähti, että nyt mennään niin suoraan OB:lle, ettei ei ole mitään, että se palautti onneksi vielä.
Joo, mä en usko, että Kasperi välttämättä yritti tuollaista ässäheittoa ihan tuonne oikeaan laitaan, mutta jos en yritti, niin toi oli ihan loista heitto. Joo. Joo, se Nestori nyt sen verran kaukana, se oli ollut noin satasen avaus. Se meni kyllä koko ajan se avaus niin maata kohdin puskien, että, mutta nyt oli hyvä jatkoheitto. Tuo on ihan hyvillä paikoilla vielä birdiin. Mutta se korin ympäristö on tosi tiukka ja siellä on sellaisia puita, että ne kyllä nappaa kiekko kuin kiekon ja sitten lopputulos voi olla ihan mitä tahansa. Samoille paikoille. Pitkälle. Joo, siinä oli vain, eilen taisi Kasperi olla vähän tuossa puskissa, että nyt pääsi sen verran pitkälle. Tai anteeksi, tiukemmin heitettyä tonne. Mutta sitä voi lähteä tuota heittoa koittaa. Tosiaan näette millainen tuuli sinne on ja täytyisi korkea heitto heittää, niin ei ole kyllä helppo. Joo, nämä on kaikki ollut kyllä aika hyvällä paikalla nyt, että sekä avaukset että kakkosheitot on ollut vähintäänkin kohtuullisia. Ja nyt oli kyllä suoraan sanottuna aika epäonnistunut heitto, että tuo lähti suoraan ylöspäin kohti koivuja. Juuso saa kiittää tuossa onneaan, että se tuli noinkin ulos sieltä. Toinen vaihtoehto olisi ollut, että se olisi sitten tuo keskellä metsää ja sieltä ettei enää yhtään mitään. Sitten tullaan tähän ratkaisevaan heittoon. Oho, lähtipä pitkälle nyt. Saattaa olla, että sieltä ei enää ihan pöydiä päästä puttailemaan. Joo, olisi ollut kiinnostava nähdä, että mihinkään kohtaan se oikein tuli. Tämä näyttää vähän samanlaiselta ja just sinne puskan taakse. Joo, tosta on kuitenkin ihan mahdollista laittaa vaikka birdipönttöä. Se on vähän siitä kiinni, että minkä kokoinen runko siihen naamaan eteen tulee heilumaan. Aaro tekee kyllä vaikeaksi tänne. Joo, se taitto nyt vielä vähän takaisinpäin sieltä. Nyt näyttäisi, että Kasperi olisi niin kuin parhaassa nyt jatkopaikassa ja nyt olisi chanssi laittaa siihen korin lähelle ja pientä painetta. Mutta no, sekin lipee. Joo. No, se on nyt tossa noi kaksoispuut. Ne aiheutti kyllä päävaivaa viime rundilla. Ja kyllä ne nyttenkin on häiritsemässä. Jäi pyörittelemään siihen. Menenkö, enkö mene? No okei. Okay. Tästä kulmasta on hieno katsoa. Kattokaa, kuinka kauan se tanssii tuossa alaraudan päällä. Mutta tarpeeksi pinniä, niin kyllä se kaartaa sieltä takaisin koriin vielä. Hieno ja tärkeä putti. Mutta huomaatteko taas, ei minkään näköistä. Vai tuleeko pieni hymy? Vähän hymy. Ja kyllä ton jälkeen nyt kuului jo hieman, että oli se sellainen spini siinä alaraudan päällä. Kyllä se vaan niin oli, että se Aaron heitto meni tonne tosi pitkäksi, yli 10 metriä, ja on kyllä ryteikköiden tää. On melkein äijän pelon. Kaikki greenit on sellaisia, että jos et saa ringissä, niin saat ryteikössä. Ei siellä Nestorikin joutu niin matalalta sieltä tai alhaalta puttaa ylöspäin vaikeasta asennosta. Hieno pöydi Juusalle. Aivan upea putti. Tuollakin oli taas tavaraa edessä silleen, että piti tähdätä muuhunkin kuin koriin. Ja näin se nyt sitten näyttää, että Kasperi ottaa taas yhden heiton
saa nyt sen tärkeän pöydin tähän väylään, mistä Nestori ja Aaro ottaa paarit, niin saa taas yhden heiton karkumatkaan. Ja sitten tää seuraava par vitonen, eli 285 metriä on tällä väylällä mittaa. Tässä koko matkan oikealla kulkee OB. Tikkuja näette tässä laidassa. Avaus, tai siis sweet spottiin olisi matkaa noin 120 metriä ja siitäkin sitten vielä on heiteltävä, koska tämähän on saariväylä. Väylä, eli täältä kohta drone kääntyy, niin päästään lentelemään tonne saarialueelle. Muuten tässä alkupuolella nyt aika hyvää tilaa. Toi avaus on se ratkaisevin, sen jälkeen jatkoheitot nyt sitten määräytyy tietysti tosi paljon, mutta jatkoheitto on huomattavasti helpompi, kun siinä sitten sitä tilaa on. Joo, se mitä tässä pitää välttää viimeisen saakka on, että kiekko lähtee feidaamaan liian aikaisin tuonne vasemmalle, koska sieltä ei yleensä tee yhtään mitään. Äijän pelon koivut tekee tästä hankalan. Mutta juu, sulla on hyvin mallikelpoinen. Siinä meinas käydä just se, mistä mä sanoin, että liian aikaisin vasemmalle, mutta eipä mitään siinä. Se puikka lähti koivujen läpi ja toi on käytännössä ideaali paikka kakkosheitolle. Siitä pääsee heittämään loivaa ja vasemmalle kartavaa heittoa tuonne avoimelle ja mantereen puolelle ja myös on helppo ylittää sitten OB-alue kohti saarta. Ja Kasperin heitti taas haasto. Se lensi aika pitkään siinä OB:n päällä, mutta just sieltä lopussa tulee takaisin väylälle. Hyvällä paikalla siitä aukeaa ihan täysin toi loppuväylä. Nestori saa näyttää taas voimakasta avausheittopeliä. Ei tuon parempaa tässä oikeastaan voi heittää. No ja siinä on kyllä, on poveria takana kyllä tossa heitossa. Kuulee vielä tosta, kun se lähtee niin jäätävän kovaa se kiekko. Että joo, siinä on semmonen napsasu ja hurahdus. Kaikki mikä hyvän frisbeegolfin heittoäänistöön kuuluu. Mä vielä itse toimisin semmoista pientä tennisynähdystä siihen päälle. Niin, semmoinen. Kunnes on lisäpoveria siitä. Joo, semmoinen konrasmainen, kun otetaan se iso vauhti. Kyllä. Ehkä Nestori ottaa tästä sitten jatkossa huomioon. Kyllä, saadaan ääni. Tämä voi vielä lisätä myöhemmin ääniefektit näihin. Kyllä. Että nyt lähti Kasperi kyllä hakemaan. Aika mielenkiintoinen. En tiedä, mikä siinä oli nyt sitten. Oliko se vaan ihan rehellinen gripari? Eli vähän väärin suunnattu heitto ja sitten se tuntuu siltä, että se jää käteen ja lähtee liikaa oikealle. Joo, siinä on nyt koska sitten tuolla jännä. On toi Mando. Et eihän Kasperi nyt sinne kuitenkaan lähtenyt tuota Mandoa väärältäkään puolelta tahallaan kiertämään. Et toi oli vaan kerta kaikkiaan epäonnistunut heitto. Se on tuo jatkopaikka on mielenkiintoinen nyt nähdä, että mistä Kasperi joutuu jatkamaan. Aaronkin avaus oli tosi hyvä ja se tuli kanssa pitkälle. Tästä on aika hyvä tuohon saaren tai tämän mantereen loppuosaan pelata. Niin saaren pelaaminen on sen jälkeen aika easyä. Joo, tässä on se valinta, että kummalle puolelle tätä pientä koivu saareketta lähtee hakemaan tätä kakkosheittoaan. Vasemmalta puolelta on ehkä vähän lyhyempi matka, mutta sitten tuosta oikealle puolelle on lyhyempi matka heittää, että valintojen maailma aika kaukaa joutuu Kasperi hakemaan nyt sitten. Tämä on käytännössä, niin tämä on neljäs heitto nyt. Joo, siinä ei ole muuta mahdollisuutta kuin pelata vaan tuohon noin. Ja parhaimmillaankin siis bogia katsotaan tässä vaiheessa. Joo. Se tarkoittaa, että taas näyttää siltä, että heilahduksia tulee suuntaan ja toiseen tällä väylällä.
tarkoittaa myös sitä, että Nestori voi ottaa Birdin tästä. Se tarkoittaa sitä, että sitten ollaan tasassa miinus 16 kumpikin. Joo. Aika jännäksi menee sitten kuitenkin. Ja pysyykö? No, pysyihän se. Eipä tainnut pysyäkään. Tuli punaista lippua. Hetken näytti siltä, että kiekko pysähtyi sisälle. Tuossa on toi Äijänpellon ainoa korkeusero. Pieni kumpare, jonka päällä toi kori on. Kyllä sieltä helposti tulee rolleja. Hieno. Tärkeä. Joo, hyvin saa jäämään kuitenkin, Kasperi. Ei nyt enempää tuu rankasua tästä väylältä, mutta tosiaan kun se Nestorinkin avaus oli niin jäätävän pitkä sieltä ja nyt jatkoheittokin oli hyvä, niin vähän näyttää siltä, että taitaa tilanne tasoittua tällä väylällä. Kyllä se nyt näyttää siltä. Tässä on käytännössä kaksi täydellistä heittoa ollut Nestorilla. Ja lisätään kolmas siihen. Joo, kyllä siitä aika varma pöydi voidaan laskea ja sieltä löytyy vedestä. Ai. Tiukka keskittyminen tää on nyt. Juuson täytys tää naulata täältä kanssani. Saisi vielä paarin pidettyä, mutta valitettavasti. Joo, hyvä yritys. Yllä mäkeen pitkä putti haaralta. Alarauta on siinä kyllä melkein se tyypillisin lopputulos. Hieno hyvää puttipeliä, kyllä. Pysyy vielä kuitenkin Aaro pelissä mukana, vaikka tuntuu, että Nestori ja Kasperi siellä karkumatkaa tekee. Nyt käykin sitten niin, että Kasperi ottaa siitä sen, anteeksi, Nestori ottaa birdin ja Kasperi joutuu tyytymään bogeyin. Tilanne onkin tasa. Joo. Näin se sitten muuttui kuudessa väylässä ihan toisen näköiseksi tämä peli. Sitten tullaan väylälle 16, joka on 73 metrinen par 3. Tämä on hyvä muutos noitten pitkien par vitosten jälkeen. Tullaankin taas metsän siimekseen. Tiukka on linjasto, mihin pitäisi heittää. Ja nyt otetaankin sitten varmaan sitä putteria käteen, kun ollaan edelliset väylät painettu sitä leveerimmistä. Joo, putteria käteen ja koitetaan pitää heitto matalana. Ehkä jopa viimeiset metrit pitää liuuttaa maata pitkin. Tuollakin tulee tuota oksistoa ja puustoa sen verran paljon vastaan, että mielellään vähän liian matala, kun lähden liian korkea. Hyvin taistelee läpi sieltä, vaikka näytti hetken aikaa pahalta. Nestori on selvästi nyt kuumana. Tuommoinen suoritus taas Nestorilta pääsee sieltä siihen muutamaan metriin, niin se tulee paineistamaan tässä muita pelaajia, varsinkin Kasperia tietysti, että nyt ei voi enää, nyt ollaan tasatilanteessa. Nyt täytyy ruveta itsekin ottaa se yksi vaihde taas lisää. Joo, Juusolla hyvin sama näköinen heitto kuin Nestorilla, mutta tällä kertaa ei ollut onni myötä siinä. Kasperillakin siis selvästi epäonnistunut heitto ja hän näki sen itsekin jo heti. Tämä ei ollut hyvä, mutta niin, korille se meni. Siellä velikaveri totesi, että
katso vaan heitto loppuun asti, oli ihan komea lopputulos. Nyt jättää Aaro aika vajaaksi ton. Saas nähdä. Pitkä putti on kyllä paariinkin. Joo, että kyllä tääkin on nyt sit aika pitkä paluuputiks. Joo, ei sieltä. Joo, nyt kyllä Aaro tekee tän pelaamisen vähän turhan vaikeeksi itelleen. Mutta siinä nyt ehkä nähdään se tämän väylän haaste, että tosiaan on heitetty tuota pitkää leiskaa tuossa noita kaksi par vitosta putkea. Sitten kun tullaankin tämmöiselle lyhyelle väylälle, niin se pelin kuva muuttuu aika isosti. Joo, äijäpelto on hyvin suunniteltu rata. Täällä on paljon just tällaista, mitä ei ehkä ensimmäiseksi tule mieleen, mutta että se on ihan osa radan vaikeutta, että tilanteet vaihtelee, väyläprofiilit vaihtelee tälle hyvin laidasta laitaa. Voi sanoa, että Aaro sinne pelastaa bogin. Et Kasperilta tärkeä. Oi. Oho. Tämmöstä ei olla nyt nähty kyllä Kasperilta kertaakaan. No eipä. Olisiko siinä nyt sitten ne hermot tullut peliin tässä vaiheessa? Alla on siltä, kuitenkin hyvin epäonnistunut väylä, jonka aikana hän antoi kyllä aika paljon tasotusta Nestorille. Ja Nestori ottaa tässäkin yhden heiton kiinni. Joo, kyllä tilanne onkin kääntynyt täysin ympäri ja toivotaan nyt, että tää silti pysyy yhtä jännittävänä loppuun asti, kun tullaan tälle toiseksi viimeiselle väylälle, väylä 17, 127 metrinen par 3. Ei oo ihan hirveesti tilaa tässäkään heittää tuommoista noin melkein 130 heittoa. Tässä vaaditaan kyllä kans sitä kättää Nestorilta. Sitä nyt ainakin tietysti löytyy. Vaatii kättä ja sitten loppuun ehkä vähän onneakin. Siinä on käytännössä pahin mahdollinen lopputulos Nestorille. Tämä vaatii sen, että pitää heittää todella kovaa heti tiiltä. Ja sitten ehkä semmoinen tietty valinta, että hakeeko korille tuolta oikean kautta koukaten vai vasemman kautta koukaten. Joka tapauksessa tässä yleensä jää vähintäänkin se 10 metrin putti, että toi on niin tiukka toi loppu, että sinne vaatii jo vähän onnea, että kiekko pääsee noiden puiden läpi esteettömästi. Sekin suoraan siihen puuhun. Nyt on, ei ole helpoita läheriä, niin nyt olisi sitten Kasperilla paikka. Joo, tässähän voisi kyllä nyt ottaa ton antamansa tasotuksen kiinni, koska Nestorilla on todella vaikea. Vaan eipä näytä hyvältä. Eipä, joo. Sekin sinne. No se meni kuitenkin tonne oikeeseen laitaan. Sieltä on vähän enemmän tilaa sitä jatkoa pelata, mutta varmasti Kasperilla oli nyt se, että tästä olisi täytynyt päästä edes siihen 20 rinkiin, että pääsi sitä pöydiä koittamaan. Mä uskallan sanoa, että jopa... Oi. Upea heitto. Uskallan sanoa, että Kasperi olisi jopa paarilla saattas. Joo, ja kattokaa nyt tätä. Eilen nähtiin jo Aarolta tähän todella hieno avain. Se nyt laitettiin sitten vielä paremmaksi. Ja ei se kyllä kaukaa mene, ettei skippaa ihan pönttöönkin asti. Huhhuh. Komeita on heitot ollut Aarolla tällä väylällä muutenkin, mutta jos tähän väylään nyt on kaksikin birdiä tai yhdenkin birdin, niin se on kyllä, voidaan sanoa, onnistuneeksi.
Ai. Nyt kyllä Nestori on ottamassa bogia just silloin, kun se olisi tärkeintä välttää. Nyt on mielenkiintoista päästä näkemään Kasperin sitten se jatkoheittopaikka. Ja jatkoheittokin, no siinä on hyvin tilaa nyt. Ja nyt täytyy laittaa vaan siihen lähelle ja saada se paari. Joo, on kyllä hyvä heitto. Se ei valitettavasti pysähdy ihan siihen korille. Ja jos edellinen putti on Kasperilla mielessä, niin tuo putti tuntuu todella vaikealta. Nyt se pitää vaan nollata ja lähteä tekemään omaa suoritustaan miettimättä sitä, että vastaavan mittainen meni edellisellä välillä ohi. Joo, nyt on... Ollaanko kasattu pää siitä ja unohdettu? No näyttäisi. Kyllä vain. Ja Nestori joutuu vähän puttaamaan bogiakin vielä. Se ei ole yhtään sanottu. Tasatilanteissa no, mennään se... viimeiselle väylälle. Mikä sen parempaa? Varsinkin kun puhutaan Suomen mestaruudesta, niin onhan se hieno lähteä viimeiselle. Oi. Käsittämätöntä. Arkin katsoo korjaa, että mitä teit nyt just äsken? Se oli nyt oli kyllä ruma sylky. Se oli siihen, se työnsi pikkuhiljaa sitä vaan pois sieltä. Oho, joo. Ihmettelee vielä. No. Tässähän ei tietysti pelaaja ihan kerta kaikkiaan voi itseään syyttää. Ehkä vähän korin piikkiin voisi tuo laittaa. Tällaisia sattuu tosi harvoin toisaalta. Ihan ton kaltaisia en kyllä muista nähneeni. Joo, oli kyllä. Oli mielenkiintoinen. Ja niin on myös tilanne tosiaan. Tasatilanteesta tullaan tälle viimeiselle väylälle. Väylälle 18, 192 metrinen par 4. Avauksesta sweet spottiin lähdetään hakemaan. Siihen sweet spottiin on noin, se on siinä satasen huippeilla. Siihenkin jos saat, niin on hyvä. Hyvät jatkomahdollisuudet, mutta tää loppu on aikamoista flipperia, voisi sanoa, että siellä on paljon puita. Se hyvän väylän löytäminen ei tule ole helppoa, vaikka avaus olisikin täydellinen. Joo, toi loppuosa on erityisen vaikea, että tää on tavallaan aika lyhyt par nelonen, mutta ihan todella aito par nelonen. Tässä birdit on todella harvassa. Ja oletan, että heitto ei ollut erityisen onnistunut. Joo, ei. Tilanne on tosiaan semmoinen, että nyt kun tässä Kasper ja Nestori jakaa ton kärkitilan, niin siinä on vielä ekstra paine, koska nyt sun täytyisi pelata joko varmaa tai sitten lähteä hyökkäämään ja sitten se voi jäädä vähän tällaiseksi ne yritykset. Joo, kyllä on ollut niin erinäköistä Kasperin peli nytten back ninella kuin tuossa etuysillä. Että kyllä on nyt vaikean näköistä kaikki. Arlakaan ei ihan hirveän onnistuneeksi voida sanoa, että siitä on aika pitkä matka vielä lähestyä. Nyt on Nestorilla tosi tärkeä heitto. Vähän matalaksi jää, mutta täysin pelattavia. Tuosta on vielä jopa birdi tehtävissä ja Kasper joutuu taistelemaan paariin. Joo, kyllä jännäksi menee vaan tää ja katsotaas nyt. Tääkin täytyisi sieltä feidailla takaisin. No sen, siinä on ihan hyvä aukko. Joo. Siinä on hyvä aukko. Siinä on toi vähän tommonen vaihtoehtoinen aukko, josta sitten pääsee luultavasti forella korille. Ja pienet skipit loppuun.
Joo, tänne se Juuson avaus tuli. Sieltä ei ole kuin puttaamista vaan väylälle. Siitä sekin ei ollut helppo niin kuin näkyy. Äijän pelon puskat on kyllä tosi armottomia. Aika hienosti kuitenkin saa sieltä heitettyä lähärin tolleen, että se ei se putti paikalla sinänsä ole, mutta ei siitä jää kuin ehkä semmoinen 30 metriä korille. 25. Joo. Arla. Aivan liikaa kulmaa siinä. Sitten onkin. Nyt on Nestorilla mahdollisuus. Aika ratkaisun avaimet. Joo, hän voisi tän nyt. Tällä heitolla hän voisi naulata itselleen voiton tästä kisasta. Suomen mestaruuden. Pikkasen jätti toivomisen varaa vielä. Siinä, on, siinä jäi vielä putti. Sieltä puun takaa joutuu puttaamaan, niin se ei. Tääkin tästä. Oho, jääpä siihen nyt Kasperillekin. Joo, nyt Kasperilla lähtee paariputti ja Nestorilla on birdiputti. Katsotaan Juusonen heitto ensin. Saadaan kyllä sellainen jännäri tähän vielä puttigreenille asti, että huhhuh. Näyttää kyllä aika vaikealta paikalta, että pystyyköhän sieltä edes antamaan kiekolle mahdollisuutta mennä sisään. Kyllähän varmaan tätä mielellään eipä pystynyt joo, yrittämäänkään. Nyt on tärkeä putti. Jotta hän pysyy tasoissa. Ja on 100 varmaa. Kyllä. Niin, että siinä mestaruus oli, ratkaistaan siinä. Sudarissa, ellei tässä nyt tapahdu jotain ihmeellisiä ja Nestori tuosta tuon parimetrisen mähli. En mä usko, että Nestori sentään sitä tekee, ellei kori sitten osallistu niin peliin samalla tavalla kuin edellisellä väylällä. No hienot kisat siitä Aarollekin. Ja hyvät kisat. Pari. Joo, ei siinä. Niin kuin Aaronkin takaysi ollut hyvä, siellä se yksi boki ja sekin niin kuin näitte, mikä oli se, niin ei sitä ihan Aaron piikkiin voi laittaa. Ei missään nimessä. Hienoja putteja, tosi pitkiä avauksia. Mä luulen, että Aarosta kuullaan ihan varmasti vielä lähivuosina. Aivan varmasti. Ja sieltä myös Juusolle viimeinen putti ja -9 lopputuloksessa. Hyvä kisa Juusoltakin. Joo, nämä on kyllä ollut tosi lahjakkaita pelaajia. Hieno nähdä, että Suomen junioritaso on näin korkea. Kyllä se aina yllättää. Kyllä mä sen tiesin, mutta kyllä sitten kun tällaista peliä näkee parikin kierroksen ajan, niin kyllä se aina yllättää. Meille on tulossa 3 pelaajan ratkaisupelit Suomen mestaruudesta. Ratkaisupelit väylillä 1-2-17, niin kauan kunnes ratkaisu löytyy. Sieltä. Kuulittekin, että ei ollut pelkästään se, mitä me ollaan nähty, niin se juttu, vaan siellä on tapahtunut jotain muutakin vielä. Ei lähdetä pelkästään 2 pelaajin voimin pelaamaan tätä sudaria. Kyllä, tässä top 10 ja Eemi Pantsari on pelannut kovan -9 kierrokseen ja noussut sillä sinne jakavaan ykkössijä, eli 3 jätkää lähtee nyt sitten taistelemaan, että kuka voittaa sen junioreiden Suomen mestaruuden. Aika moista. Nyt ratkaistaan voittaja ja 2 muuta saa hopea mitalin tai hopea pohjaa.
mikä järjestys meillä tulee tähän, niin te pelasitte kaikki se viimeisen kierroksen niin, että Eemi 58 heittoa, Nestori 59, Kasperi 60. Niin Eemi saa päättää, heittääkö hän ensimmäisenä vai viimeisenä. Eli mennäänkö paremmuusjärjestyksessä vai käänteisessä. Nestori on joka tapauksessa kakkosena. Mä heitän vaikka asiakunnossa. Eli järjestys on Eemi, Nestori, Eemi, Nestori ja Kasperi, joo. Ja sitten mennään vuorotellen, vaihtuu joka väylällä sitten avaaja, kunnes saadaan ratkaisua aikaa. Ja näin PDGA-sääntöjen mukaan tosiaan voitosta kamppaillaan ainoastaan ja sitten kaikki muut sijat jaetaan. Joo, ja nyt lähdetään sitten täältä ykkösväylältä ihmettelemään, koska saadaan ratkaisua. Kovan näköinen heitto. Siinä olisi kyllä Eemi pannut jauhot suuhun. Hovari sudarissa Suomen mestaruudesta. mutta siitä jäi se 12-metrinen putti sitten. Joo. Hyvän näköinen on tämäkin. Vähän tulee sinne oikeaan laitaan, mutta ihan siihen viiteen. Upea heitto Nestorilla 5 metriä. Ja siinä on nyt sitten hänellä Suomen mestaruusputti seuraavaksi. Joo, nyt on jännä kylmä, seurata myös Kasperin pelaamista. Niin varmaan ollut. Saako pidettyä pään kylmänä loppuun asti? Kyllä, hyvän näköinen avaus siinäkin. Hieno heitto 7 metriä. Siinä on aika tiukka paikka nyt Kasperi ja Nestori. Hyvin lähellä korjaa. Eemi pitää laittaa aika pitkä putti tällaiseen tuuleen ja tällaiseen paikkaan. Ai. Ei mennyt. Joo, katsotaas nyt sitten. Ai. Hän tietää, että kyllä se nyt taisi siinä mennä. Nyt on varmasti Nestorin tärkein putti uralla tähän mennessä. Komeasti sisään. Kyllä se on näin, että kyllä, aika tyynen rauhallisesti ottaa. Mikkelin frisbee golf. Kyllä. Mestari Tuhkanen. Kyllä, siellä käytiin jo Tampereen Pro Tourilla vähän kolistelemassa. Kolistelemassa tuolta avointa luokkaa ja nyt hoidetaan tässä sitten junioreitten MJ18-sarjan Suomen mestaruus koti. Se saatto osaltaan ratkaista tämän pelin. Nestori kävi Tampereella, pelasi huippukierroksen ykkösrundilla ja pääsi kamerakorttiin kakkoskierroksella. Hän oli tottunut kameroihin jo tätä ennen. Nähtiin, että tuossa kakkosrundilla oli vähän semmoista jännitystä ja mä väitän, että ne kamerat teki kyllä osansa tuossa. Joo, se ihan varmasti siinä on ollut oma lisänsä. Lisämausteensa tässä hommassa ja kyllä oli hieno seurata tätä kisaa ja tässä on tämä meidän kärkikolmikko sitten. Viimeinen mitalien jako, luokka MJ18. Ratkaisupelin jälkeen 3 hengen kesken kaikille peruskilpailussa tulos 185 heittoa eli 16 alle. Ja ratkaisupelissä toiselle sijalle jäivät Kasperi Pakarinen, Deep in the Forest, ja Eemi Pantsari, Joen liitokiekko. No, valitettavasti ei päästy katsomaan, miten Eemi on pelannut, mutta on kuullut, että siellä on pitkiä siivuja nähty. 2021 MJ18 Suomen mestari, Nestori Tuhkanen, Mikkelin frisbee golf. Joo, ja Eemi taisi, täällä järjestettiin myös pisin drive-kilpailu.
tämän kisan ohella Eemi taisi sen voittaa. Olisiko ollut 161-metrinen siivu, minkä Eemi on siellä painanut? Se on aikamoinen siivu. Kello tahansa ja sitten vielä juniori kyseessä. Kiitos. Miltä nyt tuntuu? Hyvältä. Ratkaisu oli tiukka. Miltä, mitkä oli fiilikset tuossa sudarin aikana? No, vähän jännitti ja miettii, että laittaa toinen puti sisään vai ei, mutta sitten mä sain itse laitettua. Miten muuten on tämä kisaviikonloppu mennyt? Mitä olet tykännyt radasta? Rata on tosi hyvä. Tai itse tykkään tosi paljon. Mulle just hyviä raaja. Ekaa kerrassa ei mennyt niin pitkään ja kaksi meni. Siitä on ihan tämä viimeinen varsin. Nyt on sitten junioreiden Suomen mestaruus takataskussa, niin mikä on seuraava suunnitelma ja tavoite? Avoinna, se on. No niin, millä vuonna se tulee? En tiedä. Kiitos ja onneksi olkoon vielä. Kiitos. Sieltä saatiin vielä voittajan fiiliksiä. Minusta vähän vaikutti siltä, että ei ole varmaan Nestor ihan vielä itsekään mukana siinä, että mitä tässä tuli äsken voitettua. Joo, avoimen Suomen mestaruutta hän lähtee kuulemma tavoittelemaan ja mikäli peli jatkuu tällaisena, niin ei siihen nyt välttämättä hirveän monta vuotta mene. Siellä saa Väinö Mäkelät ja Oskari Wikströmit ja Niklas Anttilat sun muut Suomen kärkimiehet kyllä katsoo peräpeiliin vielä sillä silmällä, että tuleeko sieltä tosiaan Mikkelistä nyt joku jätkä ohi? Kyllä. Hei, siinä saatiin taas Fripa-romantiikkaa ihan alusta loppuun ja saatiin jännittää jopa viimeisen päivän jälkeenkin vielä hetki aikaa. Kiitos kaikille katsojille, pistä kanava tilaukseen, tykkää tästä videosta ja eiköhän me vielä kohta pian palata frisbeegolf-kisojen pariin. Näin me tehdään, morjesta vaan täältäkin.